Tervetuloa tänne Juhi Racingin Karakelle. Niin kuin huomaatte, täällä on tällä hetkellä romut aika lailla sikin sokin meinaan. Täällä on tullut paljon uutta tavaraa, mun pitäisi vielä kaikki laittaa hyllyyn. Se syy, minkä takia mä teen nyt tänne kakkoskanavalle vähän lyhyttä pätkää, niin on se, että päästä mukaan vähän matkalle katsomaan, että mitä kaikkea täällä kulisseissa tapahtuu meinaan. Se ei ole aina ihan sellaista, mitä se tuo pääkanavan videolla näyttää olevan meinaan. Se todellisuus, että täällä joutuu tekemään tosi paljon hommia, että saa niitä videot aikaa. Esimerkiksi tästä Detsistä on kyselty paljon, että koska tulee Detsi-projektia, mutta voin iloksena ilmoittaa, että Detsiä ei ole sentään myyty. Se on löytänyt tiensä tänne tallille, se on tukevasti siinä. Sitten on hyvä alkaa pikkuhiljaa sinne sitten työstämään, mutta niin kuin näkyy, niin hommaa täällä riittää. Ja tässä on vähän se ongelma, että projekteja tulee aina vaan nopeampaa ja nopeampaa tahtia, ja välillä niitä ei kerkeä kaikkia tekemään loppuunkaan, niin kuin on nähty tämän Detsin kanssa, ja tuolla on vähän husseprojektia sun muuta. Ja tämänkin videon muodossa kerrotaan taas vähän uudesta projektista, mikä tässä on työn alla. Elikkä meille lähetettiin tämmönen Turbo Max Speeding Rotsilta. Tää on tavallaan niin kuin yhteistyö, eli he lähetti tän mulle. Mä en oo tästä mitään maksanut, mä saan ite tällä nyt harrastella. Eli sieltä tuli tämmönen aika mielettömän kokoinen ämpäri. Kattokaa nyt tätä turpoa, siis on kyllä niin kuin oikeesti iso turpo. Tää olisi tarkoitus lyödä kaverin autoon tuossa syksyn ja talven mittaan. Tällä projektilla nyt ei ole kauhean kiire, mutta täällä tää nyt kuitenkin joka tapauksessa olisi. Eli tosi iso turpo. Tänkaan mentiin vähän liian ylitte kenties, että tää on aivan mielettömän kokonen. Mä en tiedä miten tää ikinä sopii sinne autoon, mutta siis hommaa sen kanssa varmasti riittää. Mutta tää ei ole vielä ihan tän päivän projekti kuitenkaan, mutta se nyt on täällä valmiina hyllyssä. Pistetään siihen suojaakin paikalleen. Täältähän löytyykin sitten vähän lisää tavaraa. Näytetään nääkin nyt vielä. Eli turpoon liittyen. Täällä on uusi, upea, alumiininen väliähdytin tai tämmönen kuuleri, niin saadaan sitten se kaikki noin niinku ahdot, jos niitä sattuu tulemaan, niin saadaan se ilma vähän jäähtymään. Ja kuulerin kaveriksi totta kai täällä on sitten vielä tosi iso nippu näitä erilaisia niinku letkuja ja härpäkkeitä. On silikooniletkuja, mutta on tämmöistä ihan alumiiniputkeja ja näitä kiristyspantoja ja kaikkea. Eli en uskalla vaan tässä vaiheessa vielä sitä aihioa paljastaa meinaan. Se on tässä vähän työn alla ja koitetaan saada nyt kaikki muut hommat täällä hallille niinku ojennukseen. Mutta tää oli vaan tämmönen lyhyt niin kuin turbopäivitys, että iso turbiini täällä on, ei tietä oikein yhtään, että minkälainen projekti tässä on kohta puolin tulossa, mutta voin sanoa, että jos tämän turbon jälkeen se kyseinen auto ei räjähdä, niin se auto ei räjähdä sitten millään. Mutta juu, ei kai tässä, mä jatkan vähän järjestelyä täällä hallilla ja palataan sitten jossain kohin taas asiaan.